Terse! Mietitään ihan oikeasti, minkälainen mesta tää olisi tää perseenreikä nimeltä Suomi, jos täällä ei olisi mitään näätäilyä eikä elämän hankaloittamista ja mitään kaikkea, niin mieti, kun kaikki tämä poistuu sun elämästäsi, niin miten pitkälle sä pääsisit ihan kaikessa siitä, mitä sä teet. Niin. Kyllä se mielestäni olisi aika kova sana, että pelkästään jo sillä sinksauksella niin tässä voitaisiin maksella nämä kaikki valtion velat ja sitten ihmiset olisi aidon onnellisia ja vedettäisiin tämä saatanan kommunismi vessanpöntöstä alas niine edustajineen, koska ei sillä paskajengillä mitään tee. Ne on vaan tuhoamassa tätä maata siellä ja näin poispäin. Että sillä ei ole hevon perseenkään merkitystä, paitsi se, että kun sä ajattelet, että sulta häviää tää kaikki tämmönen niinku oheispelleily, että sä joudut koko ajan, että koskaan ei tiedä mitä toi valtio keksii ja mitä kaikkea sieltä tulee taas. Ja sitten tosiaan 5% tasavero kaikille ja 150 tonnin verovapaat kaikki tienestit. Niin. Näin, ja sitten leikataan kaikki tuo paskakoneistosta helvettiin, kaikki mahdollinen jäte ja huijaukset ja muut systeemit, niin silloin me alettaisiin lähestyä ihan oikeasti sitä maailman onnellisimman maan juttua, koska täällä on paljon asioita, mitkä on helvetin hyvin, tai olisi ilman Arkadianmäkeä, että se on se paskataara, mikä tässä tökkii eniten. Mut hei, tykätkää ja tilatkaa ja katsotaan sensuroiko Tube tämän videon, että siellä on vähän taipumus ollut näitä tämän tyylisiä sensuroida. Että suck my balls Tube ja onnellista ja mahtavaa sunnuntaita kaikille kotimaisille lajitovereille. Hei!